Jaaha, morjesta taas. Olis tämmönen uutuus löytyi tuolta Prismasta. Oli -30%, sen takia raskisin sen ostaakin. Tämmönen kuin Americano Panini, makuna kinkku, ananas ja aura. Eli se on ton näköinen värinen pötkylä, värinen kuin kokoinen pötkylä. Mutta ei mitään, lähdetään maistelemaan, mitä on. Joo, kyllä sieltä tommonen aurajuustomakku tulee ja kinkkuakin siellä on jonkun verran välissä, mutta ananas ei kauheasti maistu, mutta sais maistua enemmänkin, koska se on hyvä, sopi tämmöiseen. Joo. Mitähän tällä nyt sitten pisteitä osaisi antaa taas? No, periaatteessa tää on ihan hyvä, aurajuusto maistuu ja kinkkua on ja sekin jonkun verran maistuu, mutta ananas on vähän piilossa, mutta ei anneta sen nyt häiritä sitten. Sanotaan nyt sitten tommonen 3,5/5. Se on varmaan aika lähellä. Joo, ei mulla taas muuta.